Mä oon Jarkko Niemi. Mä oon näyttelijä. Mulle sanottiin monta kertaa aikaisemmin, että ei haukku haavaa tee. Mut mä luulen, että niin minä kuin kaikki muut, joillekin se on sanottu lohdutuksena, niin tietää, että se ei ole totta. Totuus on se, että kiusattu ei ole syy kiusaamiseen. Se syy on kiusaaja, huono itsetunto ja paha olo. Mutta vaikka se olisikin totta, niin se ei oikeuta millään lailla sitä pahaa oloa ja pelkoa, mitä se kiusaaja aiheuttaa uhrilleen. Se on vaikea ymmärtää, kun on siellä koulun pihalla. Että ne pienet kuningaskunnat, mitä ne paikalliset kuninkaat ja kuningattaret pyörittää, ei ole koko maailma. Vaan sen ulkopuolella on ihan törkeen iso maailma, missä millään niillä pihan säännöillä ei ole mitään väliä. Ja sitten kun katsoo sieltä myöhemmin näitä kuninkaita, niin tajuu, että ne pyörittää yhä niiden kuningaskuntia, mutta vaan tyhjille hoveille. Ja ne näyttää itse ihan pelleiltä, koska muut jatkaa eteenpäin. Totta on myös se, että se haukku tekee haavan. Mutta onneksi ajan kanssa se haava paranee. Ja vaikka siihen jäisi arpi, niin se on 2 kertaa vahvempi kuin aikaisemmin. Se olo helpottaa. Mä tiedän, mä oon käynyt se itse läpi. Älä kiusaa vierestä. Ryhdy vastarintaan.fi.